pitääkö paikkansa ohjelma-asia, jossa tänään Johannes täällä jälleen Heptagoniäärässä. Terve. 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 Viime kerralla elettiin historiallisia hetkiä, kun saimme viimeinkin Johanneksen kiinni kusettamisesta. Kyllä. Ja tiesimme, että lokit vai pulut vai mitkä ne on, eivät ole addiktoituneita nikotiiniin. Niin, ei ole densipuluja. Ei. Valitettavasti. Ei ole, ei. Mutta joo, mä siis on ylpeä teistä ollut tästä näin, että niin tappioputki ei jatkunut. Ei jatkunut, että ei todella jatkunut. Hyvä, että täällä on jotain niin kuin ideaa tässä jutussa, jep, että te osaatte jotain. Hyvä. Mulla on semmoinen kutina, että tästä lähtee toisenlainen putki. Kyllä. Eli oikeuden vastausten putki käytiin. Koska tämä niin kuin alku, nämä huonot vastauksethan oli niin kuin Vikin diktatuurin alla, niin oli se teillä viimeksi joku niin kuin eri taktiikka tässä, että veditte yhteen hiileen ja unohditte Vikin? Vai no, en mä meni? Muista oikein. Me oltiin varmaan kai ensimmäistä kertaa. Se oli vähän enemmän demokratiaa. Niin, me oltiin ensimmäistä kertaa kaikki vähän samaa mieltä. Mutta musta on hienoa, että vinkkimies Molberg on joutunut nyt myöskin niinku selkeästi vastaamaan teoistaan. Että pikkuhiljaa Viki ja Köpi Show'n fanit alkaa menemään tuonne DM-bokseihin ja ynnä muuta. Koska eikö nyt viimeksi ollut niin, että kun kävimme aika suuren osan ihmisten kanssa niinku sitä samaa polkua tässä, että Viki oli se syy niihin ensimmäisiin väärin vastauksiin, niin olisi tullut välittömästi tätä rage-kommenttia siitä, että se oli Johanneksen syy ja väärin asetellut ja viekkaat kysymykset olivat tässä syynä. Niin. Jep. Muistetaan, että Johannes kuitenkin mahdollistaa tämän upean ohjelma-osion, joten pidetään hänet vielä toistaiseksi poissa tästä pahan ympyrästä. Mun mielestä oli ihan vaan kehu, että eikö niin oikein kirjoittu Johannes viekkaudella ja komeudellaan niin Vikin väärään suuntaan? Niin joo, se oli sitä kuvaatiin kuin semmoista niin kuin vanhaa, vähän ummehtunutta seksiromaania, niin siinä just nimenomaan on aina sitten todennäköisesti joku mies on hairahtanut johonkin, niin se oli se naisen vika. Joo. Joka viekkaudella ja viettelyksellään vietteli. Joo, väärille raiteille. No niin, Anna, sulla mikä hei. Nyt tämä päivänä? Mikä? No niin, kuules, mulla on täällä taas väittämää tästä. Nythän on ollut, meillä on ollut maantieto, on Kiinan muurista ollut kysymystä, on ollut eläintietoa, on ollut kiveksistä. Mm. Ja meinasin taas mennä tänäänkin siihen suuntaan, että olisi miesten terveystietoa, mutta en mennyt. Nimittäin, tiedättekö sen, kun koira pyörii ympyrää, kun se etsii hyvää kakkapaikkaa? Tiedetään. Niin, itse tein ihan samalla tavalla, vaikka olisin pöntöllä. Kerrot sen oudon usein tuolla niin, kahvihuoneessa. Se on totta. Se on aina vähän kiusallinen tilanne, kun saataan silleen, että menipä taas kauan pyöriessä. Mm. Mutta tiedätte sen, että koirat pyörii. Tiedetään. Ja, mutta pitääkö paikkaansa? Että. Kun koirat etsii hyvää kakkapaikkaa, niin ne etsii oikeaan suuntaan maan magneettikentän mukaan. He etsivät siis sen oikean asennon maan magneettikentän, koska tutkijat ovat tulleet siihen tulokseen, että koirat ulostavat mieluiten pohjois-etelä-akselin suuntaisesti. Ja pyörimisen avulla ne aistivat maan magneettikenttää asettaakseen itse tähän täydelliseen asentoon. Tää sun cover alkaa nyt jo rakoilemaan. Mitä? Ei siis. Mä olen kohta. Mut sulla on koira. Mulla on koira ja Frank täyttää 9 vuotta nyt jouluna, joten mä olen aika monta kertaa nähnyt hänen kakkaavan. Ja olen nähnyt tämän pyörimisen. Mehän jossain vaiheessa uumoiltiin myös sitä, että se on ikävää, että nykyään monesti se menee niin päin, että sinä kokkaat ja Frank katselee. Se on ihan totta. Koska me ajettiin tällaista kamppista joskus, että koirat kerätkää omistajien jätökset. Joo, mutta se ei ottanut suuntaan alle. Mutta niin, mä oon aika monta kertaa nähnyt hänen ulostamansa. Siis satoja, tuhansia kertoja. Ja ei tarvitse painottaa sitä ponnekkaan. Haluan kertoa, että olen nähnyt. 5875 kertaa. Koiran peräreit, lukemattomia kertoja. Kertaakaan on nostanut sitä jätöstä. Ja aina kyllä, no on jäänyt joskus nostamatta, jos ollaan oltu jossain metikössä ja pussia ei ollut mukana. Mutta mä sanon, että tää on kyllä ihan bullshittia, mitä Johannes tuossa kertoo, koska mä sanoisin, että se koira kyllä niinkö, se hakee itselleen vaan tukevan kakkausalustan. Ai sä oot tukevuudestakin. Niin, tavallaan se, että aivan, se etsii vaan siitä maasta itselleen semmosen jotenkin paikan, missä sen on niinku hyvä kakata. Mut dogit tekee myös sitä siinä kakkapaikkaa etsiessä, että ne niinku menee jo siihen asentoon. Mm, ja sit ne on sillä, että ei sittenkään.
ja sitten menee vähän eteenpäin ja etsii uuden ja sitten ehkä siihen. Niin. Niin mutta jotenkin... Miten ne pystyis... Mä luulen, että siihen... Mä luotan kaikessa siis koiran toiminnassa ylipäätään. Kyllä se kaikki niinku ohjaa kuitenkin haju. Siis joo. Se, että jotenkin et se... Ei mikään perhana magneettikenttä missään niin, oikeasti. Ei. Niin, että se etsisi jotain hyvää hajusuuntaa sieltä, että tuolta tulee nyt. No mulla... Niin, tai siis sitä ylipäätään, että kun siis koirathan nyt tietysti jättää viestejä vähän niin kuin toisilleen kusemalla tota... Ja myös kankaamalla. Siinä kun ne kuopii sitä kakkaa, niin nehän levittää sitä kakasta tullutta hajua ympäristöön. Ai jaa, joo. Niin, se kun ne kuopii joku, sitä joku maata tämän, siinä sen kakkaamisen juttu, jälkeen. Mä luulin vaan, että ne siivoo sen jotenkin. Ei, ei, kun, sehän, ei siinä kun se on, joku, silleen, siinäkin on joku funktio. Leiju, kakan haju, leiju. Siitä saatte. That's my shit. Nei. Mutta hajuvana, niin kuin se mummoankan piirasta ja sitten se toiset koirat leijusta kohti. Tosi, tosi graafinen mielikuva. Mutta joo, siis niinku lähinnä mä uskon siihen, että en mä tiedä, onko se paskahajun levittäminen, mutta ylipäätään se, että se paikan valinta menee pitkälti sen mukaan, että et ihan samalla kuin se kusihommankin kanssa, että ne niinku haistelee ja ne tulkitsee niin, että okei, täällä on Vesa ja Marku, joku tappelu käynnissä, no mä en tohon sotkeudu. Mm. Sitten menee vähän eteenpäin sillä lailla, hei! Tähän mä vastaan. Maahanmuuttajat vittu. Joo, just kyllä, tähän mä vastaan. Se oli se koira. Ja Frank, hän on. Onks Frank niitä? Hän Ville, on maahanmuuttaja. Ville, joo. Koira on siis maahanmuuttajataustainen persu. Joo. Hän tuli Ruotsista, mutta jostain syystä niin on sittemmin kyllä ottanut erittäin. Se kommentoi tällaista niinku ylilaudalle. Siis, ei äänestä vihreitä, se on ihan vaan. Ja mä oon kuitenkin, koirani on kakannut sisällekin lukemattomia kertoja. No tätäkin voi painottaa vähän vielä. Niin. Kuinka monia kertoja? No, onko siinä ollut jotain niin kuin jääkaappimagneettikenttiä, missä se olisi niin kuin voinut pyöriä? Ei, että... vaan siinäkin on ollut se alusta. Siinä on ollut se alusta, koska mä olen kerran aamulla herännyt, ollut lähdössä töihin ja huomannut, että koirahan kakannut sisälle. Ja meillä oli siinä vaiheessa niin kuin kotona 3 mattoa ja hän oli kakannut jokaiselle. Vaikuttaa statementilta. Siis hän se tarvii tukevan alustan. Joo. Niin, että se ei liukastele niin, siihen. Niin, että se ei millekään parketille ala paskoa, vaan niin. Se paskoo niille matoille, koska se saa tassut siihen hyvin kiinni siihen maahan. Niin, kyllä mä sanoin, että se enemmän etsii semmoista hyvää kakkausalustaa maata, missä se saa tukevan otteen maahan, niin. Kun sitten jotain ihmeellisiä magneettikenttiä. Mutta joku just sanoi, että niin. Kerro mulle, miksi sitten minun koira kakkaa sitten esimerkiksi tosi usein ylämäkeen. Se tykkää nähdä, kun se vierii. Se on hauska. I don't know. Mutta se, että ei se välttämättä, onko se välttämättä siitä. Mitä, että se koira etsii ylämäen? Niin. Hänen koiraansa esimerkiksi. Niin eihän se nyt viesti siitä, että pitää olla tukeva alusta. Ehkä se on silleen. No, mutta ei se viesti mistään magneettikentästäkään. Niin, paitsi jos se on just joku oikeanlainen magneettikenttä siinä mäessä. Miten se meni? Sanoppa vielä kerran, että ne etsii, haluaa kakata aina pohjoiseen. Pyörimisen avulla ne aistivat maan magneettikenttää asettaakseen itsensä tähän täydelliseen asentoon. Ei tämä voi tietää paikkansa. Mäkin jotenkin... Tykkään tosta ajatuksesta. Ne vaan etsii niinku sellaista tukevaa, hyvää asentoa, koska siis mulla on siis ihan omakohtainen kokemus niinku omasta elämästä tässä. Ai niin, mä oon kuullut tästä sun. Joo, no mutta se ei ole tää vaan. Siis semmonen, että mä tossa yksi päivä suihkun jälkeen menin pöntölle. Ja siinä oli niinku, mulla oli sukat jo jalassa ja sitten oli se vessalattia oli märkä. Ja mä joudun menen siihen pöntölle niinku vinossa. Silleen, että mä en niinku, että mun jalat ei kosketa siihen märkään suihkulattiaan. Silleen, että mä olin niinku pöntö... Mä ymmärrän. Joo, me ymmärrän niin. Kyllä. Sulla on kyllä mielenkiintoinen elämä. Ja mä joudun olemaan tässä asennossa, niin mä en pystynyt... Kakkaamaan. Niin, tai niinku toimittamaan mitään, koska se tuntui niin jotenkin epäluonnolliselta. Mä oon tuon mun perseen takia joutunut kakkaamaan tolleen koko viikon. Ei se niin vaikeeta oo. Joo. Se on vaan niinku outoa sitten. Siinä niinku on vaikeeta, että jos unohdat sen... vessan luko auki ja joku tulee ja... Sä oot ihan väärinpäin. Niin, se niin kuin, että ei edes järkytys sillä, että anteeksi vai että hetkinen, onko se sivuuttain siinä? Vai toinen mahtuu siihen niin. Viereen kanssa. Niin. Kyllä me ei mietti sitä, tää on niin tuulesta temmattu juttu, että
sano muut pojat mitä sanoo, mutta me sanotaan, että... Okei. Okay. Mutta väitteen mukaan siis koirat ulostavat mieluiten pohjois-etelä-akselin suuntaisesti. Ei varmasti fakta pidä tässä paikkaansa. Mä nyt oon sitä mieltä kanssa, että ei tää kyllä ehkä pidä paikkaansa. Mä uskon enemmänkin siihen, että se paskapaikkakin valitaan ihan pitkälti sen mukaan, että tässä on niinku, vähän niin kuin autoparkkipaikalla. Ei se mikään perhana Kolumbus on se koira, joka... Tässä on jollain saakeli... Ai meni ja löysi maan, mikä ei ollutkaan se maa, minkä löysi, ja sitten orjuutti sen kansan. Se piti löytää. Okei. Okay. Ei, edelleen vikikoiran kanssa pyörisi tuolla. Ei, pidä paikkaa. Se oli tarvitsi kompassia. Se katseli sitten, missä on pohjoinen ja missä etelä. Ei se koira mikään Kolumbus on, että se olisi laivalla mennyt toiseen maahan ja alistanut se alkuperäiskansa siellä. Ei se semmonen. Tämä on täysin tuulesta temmattu. Ei pidä paikkaansa. Okay, onko tämä teidän? Tämä on Heptakonin vastaus. Ja putki jatkuu. No, kuulkaas. Tämä pitää paikkaansa. Ei totta! Kyllä. Ei varmasti pidä mitään. Onko mun koira mukaan niin fiksu, että se pystyy aistimaan, että missä on pohjoinen ja missä etelä? Eikö täällä itse asiassa lukee, että kaikkien koirat ei... No ei, minä tiedän sun koirasta. Siis kyllä, tämä, jos on uskominen MTV3:n uutisia no, vuosien takaa. Mutta oli täällä myös Yleltäkin kakkapaikan valinnasta ja näin, mutta täällä lukee näin, että vaikka tutkijat saivat selville koirille mieluisen asennon ja edelleen on mysteeri, miksi tämä asento on koirille niin mieluinen. Eli ei tiedetä, miksi ne tekee sitä, että ne menee tähän pohjois-etelä-akselin suuntaisesti. Mutta ne tekee sitä, kyllä. Ja ne aistii tämän jotenkin, tämän magneettikentät, ja pyörii sitten siinä suuntaisesti. Nyt te tiedätte. Tämä on karmaisevaa. Pidä paikkaansa. Oliko Villellä taas vähän aggressiivinen maalille vietti? No se taas joku, aloitti tämän jotenkin. Te olitte samaa mieltä mun kanssa. No oltiin, mutta en mä tiedä, olisiko siihen vaikuttanut sit se, kun sä olit kuitenkin heti alusta asti niin ehdoton. No, mutta onhan tämä nyt ihan siis paitsi, absurdin kuulonen väite. No vielä absurdimpaa on se, että sun koiras on rasisti, mutta se, että et niinku se myös harhautti mua tässä nyt ihan täysin se. Oho. Vikin koirahan heilaa magneettikenttien mukaan. Niin kuin se aina. Usein se nostaa etupassua. Joo, se on aina. Ja on joskus nähty heilaavan jopa ylämäkeen. Mutta tää... Silleen niin kuin näin päin. Tämä fakta... Onko se Saksan paimenkoira? Ei ole. Fakta, niin joku tänne sanoi, että seuraavan kerran kun eksyy, niin toivottavasti on kakkaava koira mukana. Niin. Siis mä mietin sitä, että onkohan niillä ollut etelä. Kolumbuksen laivoilla. Mutta kumpi pää niistä osoittaa kumpaan? No ei sillä mitään väliä. No jos sä oot pohjoisen, niin kyllä no, on. No silloin tietenkin, mutta sitten ainakin... Et säkään mikään Kolumbus ole, kyllä kieltämättä. Ihan pakko sanoa. Et mä, oikeasti nyt kun pikkasen kannattaa ottaa testoa alas, sä oot nyt aika ohuella langalla tässä kuitenkin koko ajan. No ei, mutta tarkoitin vaan sitä, että jos sä oot eksynyt, niin. Hyvähän se on tietää nyt, että missä on niinku pohjoinen ja etelä. Niin, mutta jos se oli pohjoisen ja etelä akselin mukaisesti. Niin, eli näin. Kyllähän täytyy tietää, että jos sä oot menossa pohjoiseen, että kumpi pää niistä ohottaa sinne pohjoiseen. No ei välttämättä. Ei välttämättä, mutta siis missä tilanteessa sitten? No siis siinä tilanteessa, että sä tiedät, että missä on pohjoinen. Mitä siinä väliä sillä olisi sitten? No sitten sä tiedät, että mä oon että vaikka... Jos sä jos sä nyt oot vaikka jossain perhanan Kuopio eteläpuolella mennyt johonkin mettään, niin sit sä tiedät, että kun mä tästä lähden pohjoiseen eli jompaan kumpaan suuntaan, sovitaan, että se kuono näyttää pohjoiseen. Sovitaan niin. Häntä etelään. Ois niin helppoa vaan joskus, kun pystyis. Tunnetaidot olisi sitä luokkaa, että vois vaan nostaa handuja alas silleen, että sorry. Ei mennyt just silleen, kun ajattelin, mutta hyvin taas sieltä. Niin. Kyllä.
kuin koira konsanaan, niin Ville Erikkilä kuoppi aloillaan kuoppaa vähän vielä syvemmäksi. Kiitos Johan. Hei. Kiitos teille. Aikamoista. Se putki, oli muuten lyhyt. Se oli lyhyt. Se ei ollut putki ollenkaan. Mä oon iloinen, että mä pystyn teitä jäynäyttää tälleen välillä. Koska se oli hyvä jäynäytys. Kiitos teille. Kiitos. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.